Tervetuloa Siinan taikastudiolle. Nyt ei lauletakaan, vaan katsellaan teiltä saatuja piirustuksia, kuvia ja kortteja. Eikä tässä edes kaikki, vaan ihan pieni osa niistä. Näytetään lisää sitten toisella kertaa. Kiitos näistä. Näitä on ihan mahtava saada teiltä. Ja teitä on kiva tavata aina. Te olette tuonut näitä mulle, kun ollaan nähty keikoilla. Saa tuoda piirustuksia lisääkin. Laulellaan taas ja nähdään, kun tavataan. Moi moi! Viikos on maanantai ja tiistai, keskiviikko torstai, perjantai ja lauantai, mut viikon päättää sunnuntai. On viikonpäiviä 7. Maanantai, tiistai, keskiviikko torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Niin, viikossa on 7 päivää. Viikos on maanantai ja tiistai, keskiviikko torstai, perjantai ja lauantai, mut viikon päättää sunnuntai. On viikonpäiviä 7. Matti, ketto, pelasu. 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 Viikos on maanantai ja tiistai, keskiviikko torstai, perjantai ja lauantai, mut viikon päättää sunnuntai. On viikonpäiviä 7. On viikonpäiviä 7. On viikonpäiviä 7. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu ja elokuu, pian kesän jälkeen syksy vaihtuu. Syyskuu, lokakuu, marraskuu, sit tulee talvi ja joulukuu. Joulun jälkeen kun juhlitaan, niin uusi vuosi alkaa saa. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu, elokuu, syyskuu, lokakuu, marraskuu ja joulukuu. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu ja elokuu. Pian kesän jälkeen syksy vaihtuu. Syyskuu, lokakuu, marraskuu, sit tulee talvi ja joulukuu. Joulun jälkeen kun juhlitaan, niin uusi vuosi alkaa.